EQ:lta vahva startti vuoteen. Miten itse näit tuon ensimmäisen kvartaalin? Joo, ensimmäinen kvartaali oli kyllä varsin hyvä. Me oltiin erittäin tyytyväisiä sen tulokseen, mikä me saavutettiin. Saatiin 20% kasvu sekä liikevaihdossa, liikevoitossa, tuloksessa, tai itse asiassa pikkusen ylikin, eli 21%. Se vastasi pitkälti meidän odotuksia siitä, mitä me itse toivottiin. Kasvu jatkuu erittäin voimakkaina sekä kiinteistöpuolella että private equity puolella, ja sehän on meillä näkynyt jo tässä aika monen kvartaalin ajan. Se, mikä on myöskin niin kuin selvää, on se, että tämä auttoi meitä tämä ensimmäisen kvartaalin positiivinen kurssinousu tässä meidän perinteisellä puolella. Mutta kasvu on niin ehdottomasti voimakkainta PE- ja kiinteistöpuolella, joka kasvoi viime vuoden ensimmäiseen kvartaaliin verrattuna kolmanneksella, eli 33%. Eli erittäin vahvaa tekemistä sillä puolella. Niin, toi teidän hoivarahaston, mikä on tämän keihäänkärki tuote, sen uusi myynti on jatkunut todella vahvana tästä hoivakohusta riippumatta. Miten teidän asiakkaat on suhtautunut tähän hoivakohuun? Onko se näkynyt asiakkaiden päätöksenteossa yhtään? No sanotaan niin, että me silloin kun tämä lähti liikkeelle, niin me odottiin heti siihen erittäin aktiivinen ja proaktiivinen ote ja alettiin niin kuin toisaalta informoimaan meidän asiakkaita ja toisaalta myöskin keskustelemaan meidän vuokralaisten kanssa erittäin paljon. Ja jos muodetaan niin kuin muutama fakta tähän näin, niin siis meidän hoivarahastosta noin 45% maaliskuun lopussa oli tehostettua palveluasumista, jota tämä niin kuin kohu koskee. Ja sittemmin me ollaan myyty itse asiassa tämän jälkeen 140 miljoonan euron salkku pois hoivasta, jonka jälkeen tämä tippui 45% 40%. Eli tämä niin kuin koskee kaiken kaikkiaan 40% meidän hoivasalkkua. Meillä on pitkät vuokrasopimukset. Meidän hoivarahaston keskimääräinen maturiteetti on 8 vuotta, ja me ei siis tarjota mitään palveluita. Me ollaan kiinteistöomistaja, ja se hoivayhtiö, joka sitä pyörittää, niin maksaa meille vuokraa tämän sopimuksen mukaisesti. Riippumatta siitä, että josko sitten joku kunta jostain syystä haluaisi vaihtaa sitä operaattoria, niin tämä vuokrasopimus säilyy, ja sitten kun jossain vaiheessa tämä vuokrasopimus päättyy, niin silloin me niin kuin lähdetään liikkeelle siitä, että meillä on modernia tiloja, meillä on uusia kiinteistöjä, ne on erittäin tehokkaita pyörittää tätä bisnestä, niin kuka se operaattori sitten totta onkaan, kun tämä vuokrasopimus päättyy, niin tulee jatkamaan siellä. Et meillä ei ole millään tavalla merkittävästi näkynyt negatiivisesti tämä kohu. EQ:n yksi keskeisiä menestystekijöitä viime vuosina on ollut tämä ihan poikkeuksellinen kulutehokkuus. Kerro sijoittajille, että mitä te teette toisin asiassa, missä oikeastaan kaikki teidän verrokit kipuilee. Kaikilla teidän verrokilla on jatkuvasti haastetta kulujen kanssa, mutta teillä ei tunnu olevan mitään ongelmia tässä. No varmaan meillä on niin kuin ensimmäinen asia, mikä varmaan niin kuin meitä helpottaa, on se, että jos me mennään siihen tavallaan tämän uuden EQ:n alkuun silloin 7-8 vuotta sitten, niin me päästiin vähän niin kuin uudesta lähdöstä liikkeelle. Me oltiin silloin merkittävästi pienen firma, kun me oltiin tällä hetkellä, ja päästiin niin kuin miettimään sitä myöskin meidän sekä järjestelmäjuttua, niin että me tehtiin tuossa sitten 3-4 vuotta sitten täysin uusi järjestelmäuudistus, mikä niin kuin mahdollistaa erittäin tehokkaat prosessit. Me myöskin niin kuin haluttiin tehdä se sillä tavalla, että jos meidän aumit, niin kuin ne selkeän on kasvanut merkittävästi, niin se ei tuo meille paljoakaan lisää työtä. Vaan pyritään automatisoimaan ja pyritään tekemään kaikki prosessit niin tehokkaasti ja niin määrätyn kaavan mukaisesti, että mitään virheitä ei synny ja että se toimii. Ja tässä me ollaan onnistuttu erittäin hyvin. Toinen on varmaan myöskin se, että kyllä meillä niin kuin esimerkki kaikilla niin kuin esimiehillä, koko johtoryhmällä kaikilla myöskin varmaan pelaa aika paljon niin kuin, ja vaikuttaa koko tähän niin kuin meidän henkilöstöön. Lisäksi totta kai meidän niin kuin bonusohjelma tekee sen, että kaikilla on intressi siihen, niin että ei ole mitään järkeä niin kuin tuhlata liikaa rahaa johonkin. Samoin myöskin se, että meillä on erittäin selkeät tontit jokaisella, mitä kukin tekee. Ja lopuksi vielä se, että yli 40% meidän osakkeista omistaa henkilöstö, eli sitä kautta kaikki pyrkii myöskin siihen, niin että ollaan tehokkaita ja tehdään sitä omaa hommaamme mahdollisimman hyvin, eikä tuhlata resursseja. Pääomamarkkinoilla on viimeisen puolen vuoden vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Nähtiin ensin hyvin raju kurssilasku ja nyt on taas nähty hyvin voimakas rekyyli siihen. Millä mielellä EQ katsoo tällä hetkellä tuota pääomamarkkinan kehitystä? No pääomamarkkina on meidän mielestä, niin kuin, se on ollut itse asiassa keskipitkän tähtäimellä ollut hyvä. Se oli meidän mielestä viime syksylläkin hyvä.
Sitten se viimeinen kvartaali oli aikamoinen yllätys ja todella voimakasta laskua alaspäin. Nyt tämä ensimmäinen kvartaali ollaan bounceattu takaisin nyt sitten varsinkin huhtikuun aikana niin, että ollaan päästy muutamilla hintaindekseillä jo all time highin ja monet muut kolkuttelee niitä all time highta. Me nähdään kyllä niin, että tämä matala korkotaso, mikä sitten varsinkin ehkä niin kuin tämä näkymä kääntyi tuossa vuoden lopulla niin, että vielä pidempään korot pysyy matalana, niin se vaikuttaa positiivisesti osakesijoituksiin, mutta erityisesti vaihtoehtosijoituksiin. Eli sekä kiinteistöpuolelle että private equity me nähdään, että suurimmat sijoittajat, mutta myöskin sitä kautta pienemmät sijoittajat lisäävät heidän allokaatiotaan private equityin ja kiinteistöihin, ja näkymä sillä puolella on erittäin hyvä. Mä loppuun puhun vähän konsolidaatiosta. Tekin olette aikanaan rakentanut ittenne eri palasista, ja finanssisektorilla on nähty Suomessa paljon konsolidaatiota viime vuonna, ennen kaikkea tätä regulaation ajamana. Mikä on EU:n positio Suomen finanssisektorin konsolidaatiossa? No mehän ollaan niin kuin itse sanoit, niin me ollaan tavallaan oltu siinä mukana silloin alkuvaiheessa, ja totta kai seurataan kaikkea, mitä markkinoilla liikkuu. Meidän kasvu on ollut sen verran orgaanisesti suurta, että me ollaan niin kuin haluttu pitää huolta siitä, että minkäännäköistä niin kuin negatiivista vaikutusta meidän mahdolliseen organiseen kasvuun ei saisi tulla. Ja sen takia me nyt ei olla mitään sen isompia liikkeitä nyt tehty. Pienemmässä päässä sitä konsolidaatiota on tapahtunut aika paljon. Jos me odotetaan niin kuin isompia varainhoitajia tai siihen liittyviä pienempiä pankkeja, siellä on vähemmän tapahtunut. Ja kyllä mä vieläkin väitän se todennäköistä, että se tulee tapahtumaan, mutta niin kauan kuin menee hyvin, varmaan sanoin se 5 vuotta sitten jo, että niin kauan kun menee hyvin, niin se konsolidaation todennäköisyys on pienempi. Sitten kun alkaa niin kuin pikkusen tasaantua tai mennään toiseen suuntaan, niin silloin se lähdet ehkä helpommin konsolidaatioon, koska silloin kustannussynergiat on kuitenkin aika suuri juttu. Ja silloin, jos mennään niin kuin alaspäin, niin kustannuksia pitää pystyä karsimaan, ja silloin se on ehkä yksi tapa siihen mennä. Uskon, että jatkuu, mutta se, että jatkuuko se tänä vai ensi vuonna vai milloin, se on erittäin vaikea arvioida. Kiitos, Janne. Kiitoksia.